Moikka moi ja tervetuloa jälleen uuden unboxin videon pariin. Tänään me unboxataan helmikuun glossiboksi, mikä tuli ihan hetki sitten postissa, niin päästään kurkkaamaan mitä sinne on. Helmikuun kuudiboksi viivästyy, koska tällä hetkellä hän on kuljetusalan lakkomenossa, eli en osaa sanoa milloin kuudiboksi tulee, milloinka posti sitten taas seuraavan kerran kulkee. Mutta sillä aikaa voidaan kurkkailla tänne glossiboksiin. Glossiboksiahan voit tilata glossibox.fi-verkkokaupasta. 20 ja 99 kuussa on semmoinen jatkuva tilaus, minkä voi keskeyttää ihan milloin vaan. Ja sitten jos tilaat vuodeksi eteenpäin, niin silloin se on sitten 17,99. Ja jos tilaat sen vuoden tilauksen, niin siihen saa nyt kaupan päälle myös tämän ystävänpäivän erikoisjulkaisuboksin, jonka sisältö näkyy sitten tuossa edellisellä videolla. Mie linkkaan sen videon myös tuohon ylös, niin voit käydä sieltä kurkkaamassa, mitä se sisälsi. Mutta sitä on tietysti vaan rajoitettu erää, eli en ole varma, onko sitä vielä saatavissa, mutta se varmaan selviää sitten, kun menee Glossiboxin sivuille. Mutta mennään sitten tarkemmin tähän boksiin. Tämän aiheena on après chic, ja minun mielestä tämä sama aihe on ollut jossain aikaisemminkin jossain boksissa, koska tämä kuulostaa jotenkin todella tutulle. Mutta täällä on jälleen QR-koodi, mistä me saadaan sitten toi lippulappunen esiin, ja voidaan sieltä sitten katsoa, että mitä kaikkea tämä boksi sisältää. Helmikuu on ehdoton suosikkikuukauteni talvikaudella. Valon määrä alkaa lisääntyä, aurinko tulee esiin ja lumi on yleensä kaikkien rapsakoimillaan. Juuri tänä vuoden aikana haluan viettää päivät mieluiten laskettelua mäessä ja mennä sen jälkeen viettämään afterskiitä. Kuukauden teemaan on sopivasti après chic, jonka urheilullisen raikkaalla tyylillä haluamme antaa sinulle innoitusta. Löydät kuukauden boksista kaiken, mitä tarvitset tyylin loihtimista varten, miten olisi kosteuttava ihonhoitotuote ja ripsiväri, joka tekee ripsistä täyteläisesti antaa niille yön mustaa väriä. Jaa, kuulostaa mielenkiintoiselta, jos on meikkituotteita, niin aina pisteet siitä. Ja katsotaan sitten tarkemmin, että mitä täällä on. Okei, nyt vaikuttaa mielenkiintoiselta. Ja tosissaan tää ripsiväri täältä ensimmäisenä, tosi kiva tämmönen ihana minttu pinkki pakkaus. Peutanik Beauty Great Lengths Mascara ja 19,95 arvoltaan tämä ripsiväri. Ja katsotaan mitä tästä on sanottu. Ripsiä pidentävä ja täyteläistävä ripsiväri, joka loihtii kokonaisen après chic tyylin. Ripsiväri sisältää sekä jojobaöljyä että risiiniöljyä, jotka hoitavat ja kosteuttavat ripsiä. Levitä ripsiväriä ripsien tyvestä ulospäin kohti ripsien kärkeä. Levitä päälle toinen kerros saadaksesi vieläkin tuuhemman lopputuloksen. Ja minä en viitti aukasta tätä nyt, koska mulla on tosi monta ripsiväriä tällä hetkellä auki, jotka minä haluan käyttää ensin. Ja sitten pääsen tähän. Mutta tässä on semmoinen kumiharja. Miten se päivitys näy nyt tuossa kauhean hyvin. Mutta siis semmoinen hyvin samantyyppinen harja kuin siinä Maybellinin Sky Highissa, mitä mie siis tällä hetkellä lähtökohtaisesti aina käytän, mutta nyt se alkaa olla loppu ja mulla on muutama ripsari, mitkä mie haluan käyttää pois ennen sitä, niin sen jälkeen vasta aukasen sitten tän, mutta aion ehdottomasti testata myös tämän. Mie on nyt innostunut hirveän paljon testailemaan ripsivärejä. Sitten täällä on Giorgio B. Tääkin on täysin tuntematon brändi mulle. Niacinamidiseerumi ja 50 milliä olisi 25€ ja tässä on 15 milliä. Eli tässä on sanottu näin, että seerumi sisältää 5% sitä niacinamidia. Niacinamidin suuri pitoisuus palauttaa ihon luonnollisen tasapainon, tasoittaa ihoa sekä vähentää pigmenttiläisken ohella myös ihon punoitusta. Sisältää myös agarikon sieniuutetta, joka kiinteyttää ihoa ja pienentää ihohuokosia sekä hyaluronihappoa ja sokerijuurikkaasta saatavaa betaiinia, jotka tasapainottavat ihon luonnollista kosteustasapainoa ja antavat sille suojaa. Koostumuksessa on lisäksi myös allaintoinea, joka on ihoa korjaava ja rauhoittava vaikutus. Jolla on ihoa korjaava ja rauhoittava vaikutus. Levitä puhdistetulle iholle aamuin illoin. Joo, elikkä sellainen seerumi, täysin tuntematon brändi minulle, ja pitää ehdottomasti kokeilla jossain vaiheessa. Sitten täällä on Barborin Hyaluron Cream, ja 50 milliä olisi 82,90 ja tässä on 15 millilitraa. Barborin tuotteet on siis ihan todella kalliita. Kosteuttava voide, jonka kevyt koostumus antaa iholle välitöntä ja pitkäkestoista tehokosteutusta jopa 24 tunnin ajan.
Voidekoostumus sisällää kolmivaikutteista hyaluronihappoa sekä luonnollisesti kosteuttavaa yhdistettä, joka kohottaa ihon kosteustasoja. Sisältää myös HY3-peptideja, jotka parantavat ihon kosteuden säilytyskykyä. Ne pitää puhdistetulle kasvoille, kaulan ja dekolten alueelle aamulla tai illalla. Tuliko tämä ihan sama tuote jossain joulukalenterissa? Vai muistanko me nyt ihan väärin? Joku tämmönen Vaporin hydrocellulosetuote tuli, jos se ei ollut tää voide, niin ehkä se oli sit se seerumi. Mut ihan kun olisi tullut joku todella sama, niin kun, samantyyppinen tuote. En tiedä muistaaks me nyt ihan väärin, mutta mulla on jotenkin vähän semmonen kutina. Joo, ehdottomasti haluan testata. Vaporilla on ihan todella hyviä tuotteita, nyt seerumit on ainakin ihan loistavia. Sitten täällä on, nää on nyt vaihtoehtoisia tuotteita, eli kaikilla ei ole näitä samoja. Brave New Hair Reboot Mask ja täysikokoinen 250 ml 13,90 ja tää on, paljonkohan tässä nyt on? No, en nyt tiedä paljon tässä on, ehkä veikkaisin jotain 50 ml, voisi olla ehkä suunnilleen. Joo, ainakin 50 ml on tässä kuvassa, mikä täällä on. Ja tästä on sanottu näin, että kosteuttava ja korjaava hiusnaamio, joka sisältää hyaluronihappoa, pantenolia ja Brave Flex-teknologian. Naamiolla on useita hyötyjä. Se auttaa muun muassa korjaamaan hiusten sisärakennetta, vähentää latvojen haaroittumista ja antaa hiuksille lisää rakennetta. Se auttaa tekemään hiuksistasi myös kiiltävämmät ja pehmeämmät. Saat täydellisen runsaat ja lainehtivat hiukset. Hiusnaamiokoostumuksessa ei ole sulfaatteja, lisättyä suolaa, eläinperäisiä ainesosia ja vaseliinia. Levitä naamiota hiuksiin samppuopesun jälkeen ja anna sen vaikuttaa 5 minuuttia. Huuhtele sitten pois. Voit käyttää naamiota hoitoaineen korvaavana hiusten hoitoaineena. Aion ehdottomasti kokeilla. Mulla on Brave New Hairilta joku toinen naamio tällä hetkellä käytössä. Tuoksuu siis tosi ihanalla. Näissä on ihanat tuoksut yleensä ollut. Joten ehdottomasti haluan kokeilla myös tätä. Ja muutenkin myös tuntuu, että mun hiukset on ehkä nyt kaivannut jotenkin semmoista ekstra huomioa tässä viime aikoina. Mä oon kyllä testailu aika montaa eri tuotetta, joten voi olla, että nekin on vähän silleen, että voisitko nyt vaan keskittyä yhteen. Sitten täällä on vielä Naobain Original Gentle Face Toner, eli siis kasvovesi. 17 ja 70 on tuo 125 milliä. 150 milliä on 17 ja 70 ja tässä on 125 milliä, eli melkein täysikokoinen, ei ihan. Antioksidanttien täyteinen kasvovesi, jonka avulla ihosi tulee näyttämään ja tuntumaan hohdokkaalta. Kasvovesi sisältää riisiproteiinista saatavaa uutetta, vadelmaa, joka sisältää runsaasti C-vitamiinia, rohtosalkoruusua, kehäkukkaa sekä appelsiinikukkavettä. Ainesosilla on ihoa pehmentävä yhteisvaikutus ja ne suojaavat sitä samalla vapailta radikaaleilta. Rauhoittaa ihoasi ja takaa sen raikkaana ja kosteutettuna säilymisen. Levitä vanulappuulla puhdistetulle iholle, plus minä olen sitä mieltä, että älä käytä vanulappua, vaan laita vain käsiin ja taputtele ennemmin sille iholle, koska sit sulle ei mene hukkaan sitä tuotetta niin paljon, mutta se on ihan makuasia. Totta kai myös vanulappulla voi levittää. Okei, mielenkiintoinen. Ehdottomasti haluan kokeilla tätä. Nyt haluan kyllä ihan haistellakin. Tässä on aika semmonen kukkainen. Ei se huono oo, mutta ihan jees. Semmonen, vähän semmonen niin kuin yrttinen. Ei ehkä edes yrttinenkään, vaan semmonen luonnollinen tuoksu niin sanotusti. Hyvin vihreä tuoksu. Vaihtoehtoisina tuotteina noitten lisäksi oli Polarin micellarvatel, eli micellivesi, tai The Balmin Stainiac Lip and Cheek Stain. Olisin ehdottomasti ehkä halunnut myös sen. Mutta sellaiset oli sit kans vaihtoehtona. Ja sit uusille tilaajille LH Cosmeticsin Infinity Highlighter on ollut sitten myös mahdollista tästä boksista saada. Mutta semmonen oli helmikuun glossiboksi. Mitäs mieltä se oli? Minun mielestä oli kyllä hyvä boksi. Ehkä toi seerumi on semmonen, tietysti kun en tunne tuotetta, niin vähän erikoinen, mutta Vaporin voide tosi jees, hiusnaamio tosi jees, ripsiväri tosi jees ja kasvovesi kanssa on ihan jees, mutta se ei ole ehkä nyt semmonen, mikä nyt suoraan houkuttelisi minua hirveästi sitä käyttämään. Mutta semmonen oli helmikuun boksin sisältö. Mitäs mieltä sinä olit? Mikä tuote sinun mielestä oli mielenkiintoisin? Laita ihmeessä kommenttia tulemaan. Toivottavasti viihdyit videon parissa ja muista ihmeessä tilailla mun kanavaa ja heittää peukkuja videolle, jos tykkäsit sisällöstä. Ja tietysti jos haluat ilmoitukset myös videoista, niin kannattaa klikkailla sitä kellon kuvaa. Niin sit ainakin muista, saat aina ilmoituksen, kun uusi video latautuu. Mutta pidemmittä puheitta, nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!